Tadam! Rahapodin jakso 289. EKP umpisolmus. Me ei päästä niinku tästä hemmetin aiheesta, vaikka kuinka yritettiin, niin ei nyt päästy hevillä siitä oikein irti. Ei päästy hevillä eikä millään yhtä kevyemmälläkään irti. Että ei. Ja meidän kuulijoiden tai ainakin yhden palautteen pohjalta, niin Paasi saisi lopettaa sen paasaamiseen. Meillä pitäisi olla jotain osaavia vieraita täällä ja vaikka mitä, mutta ei tämä nyt ihan niin kuin... Yritetään, jos me saadaan joku tänne vielä tulemaan meille vieraaksi niin, että ei tarvitsisi kuunnella pelkästään meitä. Joo. Sitten on myös pyydetty, että voisitteko te kertoa jotain positiivista, että nyt on tullut mörköä ja kaiken näköistä kuplaa ja kriisiä ja vaikka mitä viime aikoina, tämmöistä mollivoittoista matskua, että vaikka me ollaan tämmöinen vähän melankolinen kansa, niin aina välillä sieltä voisi jotain semmoista positiivista ja aurinkoista kertoa. Onko sulla jotain aurinkoista kertoa? No miten se olisi tämmöinen positiivinen luottorekisteri? Semmoista ollaan pusaamassa kovaa vauhtia. Jos sä oot positiivinen tyyppi, niin sit se on niin kuin siinä rekisterissä näytetään, että sä oot positiivinen. Niin, no silleen mitä sus on niin kuin luottoa sun positiivisuuteen. No okei, se on niin kuin sanassa siinä on positiivinen, mutta sitten se luottorekisteri on vähän, että mikä juttu tämä on. No lyhykäisyydessään kyse on siitä, että tällä hetkellä lainamarkkinoilla, niin siellä on ihan villiläinen säännöt siinä, että sä voit hakea lainaa monesta paikkaa. Joo. Ja sitten kun sä haet seuraavasta paikkaa lainaa, niin sä voit runoilla ummet ja lammet siihen hakemukseen, mitkä on sun tulot ja lainat muista paikoista ja jaade. Okei. Ja nämä tahot, jotka myöntää lainaa, ei oikeasti voi tarkistaa sitä kunnolla mistään. Ei ole yhtä paikkaa, mistä ne voisi käydä katsomassa. Eikö ne voi katsoa sun veroilmoituksesta, että paljon sulla on ainakin vuodenvaihteen tilanteen? No se ei ole semmoista niinku reaaliaikaista tilannetta oikein saatavissa mistään. Totta kai ne voi katsoa, onko luottotiedot kondiksessa. Mutta jos sulla on luottotiedot kondiksessa, niin sä voit kuitenkin kahmaloida joka puolelta sitä lainaa. Eli maailman lopun aikoihin niin kannattaa käydä kolumassa kaikki pankit tyhjäksi ja lähtee niin kuin etelänavalle. Mutta musiikki loppuu siinä vaiheessa, kun positiivinen luottorekisteri näkee päivänvalon, muistaakseni 24. Okei, eli vielä on aikaa. Vielä on hetki aikaa, mutta siinä onkin sitten, se perustuu siihen, että kaikki tahot, jotka Suomessa myöntää lainoja, ne laittaa ne asiakastiedot sinne rekisteriin, mistä muut voi käydä tsekkaamassa. Joo. Ja tämä voi tarkoittaa sitä jossakin tapauksessa, että jos sulla on jo paljon lainaa muista paikoista, niin sun lainanhoitokustannukset nousee entisestään. Joo. Eli myönnetty korko, mitä sitten seuraavassa paikassa katsotaan, voi nousta, mutta nykyinen tilannehan on ollut semmoinen, että jokainen saa, niin kuin kuten sanottu, ummet ja lammet kertoo mitä vaan itsestään sinne, eikä kukaan oikein pysty kunnolla tarkistamaan niitä. Joo. Niin näiden lainanantajatahojen on täytynyt varautua siihen, että jokainen viilaa vähän heitä linssiin ja heittää vähän niin kuin ekstra marginaalia siihen päälle. Eli joku semmoinen hyvämaineinen luotonottaja, joka oikeasti on tähän asti kertonut rehellisesti omasta tilanteesta sun muuta, hän saattaa jopa hyötyä tästä. No niin, löysit sieltä sen pienen positiivisen jyväsen. Okei. Loistavaa. Mulla on yksi toinen, mä yritän kanssa. Okei. Onko tää positiivista? Niin mä voisin, jos kuulijat haluaa, niin mä voisin kääntää maailman osakemarkkinat armottomaan nousuun. Toi kuulostaa aika positiiviselta. Ainakin se on positiivinen. Niin siis tämmöisen synkkä kevään jälkeen, niin toi kuulostaa todella positiiviselta. Niin. Tällainen kyllä onnistuu. Tiedätkö miten? En mä tiedä, ootko joku taika Jimmy? Ei, mun tarvitsee vaan ostaa putteja hirveän iso läjä, niin sitten se markkinat kääntää suuntaan. Eli se on semmoinen vähän, että kaikki mitä sä teet, niin markkina kontraa sitä. Nimenomaan. Eli jos kuulijoiden keskuudessa on joku, joka on sitä mieltä, että olisi kivaa, jos maailman osakemarkkinat kääntyisi nyt, niin tälle tilille, Tuomas, laita tuohon se tilinumero. Laittakaa vähän fyrkkaa siihen, niin mä lupaan, mä menen lyhentymättömänä mun henkilökohtaiseen puttiposition kasvattamiseen ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että heti kun mä oon saanut sen ensimmäisen erän hankittua, niin sillä sekunnilla maailmanmarkkinan
osakemarkkinoiden kehitys kääntää jyrkästi suuntaansa. Ja menee niin kuin vähän koronakriisimaisesti niin kuin, pystyseinää ylös. Okei. Sä teet niin kuin Vladimir, laittaa Putin. Mä en nyt sotkisi Vladimiria tähän. Niin tämä oli niin kuin kuitenkin kyse siitä, että me yritetään jotain positiivista tässä. Ai niin joo. Mut hei. Onko tämä niin kuin... Tossa oli tämä oli vähän ehdollinen positiivisuus. Oli joo. Olihan siinä yritystä. Ja nyt on oikeastaan kuulijoiden tehtävää kertoa, että oliko tässä tarpeeksi positiivista. Me voidaan jatkaa tällä mollivuotoisen linjalla nyt taas seuraavat 5 jaksoa. Okei. Kevyenä kommenttina, niin heti kättelyssä nyt sitten niin voidaan todeta, että niin, mä en tiedä kuka, mutta joku tällainen podcast-skenessä oleva niin kuin, sukkuloiva taho, niin noin vuosi sitten ja pari vuotta sitten, niin oikeasti pääpunaisena yritti joka kanavassa mainita siitä, että hei, Suomen valtiokonttori nyt lainaa 100 vuodeksi nollakorolla mielellään 100 miljardia tai enemmän. Kuka se on mahtanut olla? En mä tiedä, mutta siis mä en muista sanottiinko me eksplisiittisesti, me puhuttiin kaiken näköisesti siitä, että investoidaan, jotta me saadaan lisää investointeja Suomeen. Ja sinänsä nyt löytyy taas positiivinen juttu. Nyt kunhan me päästään NATOon, niin mä väitän, että koko Suomen niin kuin henkinen mielentila muuttuu 50 vuodessa. Me jotenkin herätään siihen, että niin me oikeasti ollaan ihan 100% puhtaasti länsimaa. Ja me voidaan tehdä ihan omia päätöksiä yhtään kenestäkään niin kuin riippumatta. Ja tämä vapaus tulee, mä uskon näin, se tulee niin kuin päästämään tällaisen innovatiivisuuden ja yrittämisen hengen ulos pullosta. Ja tämä joku tällainen sondriini, mikä meillä on ollut koko ajan ollut päällä, niin se heitetään mäkeen ja soitetaan trumpettia sitten senkin edestä. Me luvattiin olla positiivisia, mutta toi menee vähän niin kuin jo yberpositiivisen puolelle. Ootko nyt ihan varma, että näin tulee tapahtumaan? Totta kai mä oon ihan varma, että mulla on kova luotto Suomeen ja itse asiassa niin jos ei me suomalaiset uskota Suomeen, niin kuka sitten? Niinpä. Mutta hei, viime jakso, siinä me kasattiin, historian kautta tultiin kovaa vauhtia ja katsottiin, miten tämä kupla on rakentunut, keskarikupla. Mutta se jäi oikeastaan siihen. Ja tästä me katsottiin, että hetkinen, tämä vaatii nyt jatko-osan. Kyllä se vähän niin on. Me mainittiin tätä, puhuttiin vähän tästä EKP:n umpisolmusta siinä, mutta se jäi vähän torsoksi ja musta tuntuu, että se ansaitsee. Se ansaitsee, tai itse asiassa meidän kuulijat ansaitsee tällaisen huomion, minkä me tarjotaan, joka sitten totta kai pitää ottaa vastaan siis täysin omalla vastuulla, koska mehän ei kanneta mitään vastuuta siitä, mitä me sanotaan. Mutta Rahapodin vähän niin kuin geeneissä on se, että me ei olla sellaisia historioitsijoita. Me oltiin viime jaksossa vähän sellaisia historioitsijoita. Me katsottiin, mitä ollaan tultu. Joo. Kun me katsotaan suoraan sinne eteenpäin. Joo. Back to the future. Joo, just näin. Et me mennään aina DeLoreanilla aina se 20-30 vuotta eteenpäin sinne. Ja, kyllä. Ja se on se, mitä me yritetään tässä. Ja nyt me oikeastaan yritetään ratkaista tämä. Joo. Tämä kupla enemmän tai vähemmän hallitusti. Kyllä. Ja tämän kuplan ytimessä, ainakin Suomen kannalta, on EKP. Näin se on. Tosiaan, jos me katsotaan tätä maailmantilannetta just nyt, niin me tiedetään, että erinäisistä syistä niin inflaatio on lähtenyt liikenteeseen. Jos katsoo sellaista 30 vuoden ajanjaksoa, niin inflaatio on tullut aika lailla tasaisesti alas. Niin trendi oli laskeva. Trendi oli selkeästi laskeva. Ihan näin hetkiin asti, ja sitten se on vetänyt siitä pompannut 8. Ja korkeimmillaan se oli silloin 90-luvulla, jolloin se oli 4%, ja sitten siitä me ollaan tultu trendaavasti alas, ja sitten se on vetässyt sellaisen pystyseinän tuohon noin. Ja tämä ei ole pelkästään Euroopassa, vaan varsinkin Jenkkilässä, ja Fedillä on ihan selvät sävelet, mitä se nyt tekee, niin kuin me todettiin. Se tappaa inflaation nopeasti, nostamalla korkoja, nosti jo sen 0,5%. Niin se on aina kokous, tsak, mennään portaittain ylöspäin. Joo, ja 0,5% nosti, suurin nosto sitten
vuoden 2000 ja tosiaan määrällistä elvytystä vähennetään nyt 95 miljardin dollarin kuukausitahtiin. Eli kun niillä on se 8800 miljardia dollaria taseessa, niin siitä voi itse kukin sitten alkaa miettiä, että minkälaisella vauhdilla ne lähtee sitä purkamaan, ja ehkä se jossain vaiheessa jopa kiihtyy. Eli ne sinne taseeseen kertyneet treasuryn paperit, niin ne aletaan kaataa niin ulos sieltä, ja näin ollen Fedin tase laskee, pienenee. Ja kirkkaana niin kuin, mielessä Fedillä on hintavakaus. Eli millään muulla ei mitään merkitystä, inflaatio ei saa lähteä lapasesta ja sillä hyvä, tähdätään siihen 2% tasoon noin suunnilleen. Eli inflaatio on vähän niin kuin sydämenlyönti, että jos sun pulssi on yhtäkkiä 220, niin se on vähän huono juttu, ja jos se on 0, se on huono juttu, mutta jos se huitelee siellä 60 molemmilla puolilla, niin se on ihan ok. Inflaatio on vähän sama juttu. Niin pitää olla se ykköstavoite, mihin pyritään. Jos on 2 tai 3 tavoitetta, ne on vähän ristiriitaiset, niin voi olla, että mikään niistä ei toteudu. Ei. Ja Fedi nyt ihan selvästi, että okei, me ollaan mokattu, ja tarkoittaa sitä, että nämä keinovalikoimat, eli se taseen nopea alasajo ja nämä koronnostot, mitä on skeduloitu tällekin vuodelle useita tapahtuvaksi, niin niitä ruvetaan nyt toteuttaa tässä koko aika seuraten, että mikä on se vaikutus. Joo, ja tässä se logiikka on se, että on muita asioita, mitä taloudelle voi tehdä. On koulutuspoliittisia juttuja, millä niin kuin ohjataan sitä, että minkälaista kasvatusta nuorelle annetaan ja minkälaisia edellytyksiä tutkia uusia juttuja, ja on talouspoliittisia juttuja, ja millä niin kuin piffataan sitä, että yrityksellä on hyvä olla ja ne kehittyy ja kasvaa ja tulee tuottavimmaksi ja näin. Ja sitten on tämä keskuspankin juttu, jonka tontti on vain ja ainoastaan ja puhtaasti se, että hintavakaus, eli tosiaan se, että hinnat ei lähde niin kuin yhteiskunnassa laukalle, eli inflaatio, ja sitten toisaalta, että siitä ei tule deflaatiota, eli että hinnat laskee, joka sitten kuristaa taloutta taas sitä kautta, että kaikki kulutus ja investointi loppuu, koska huomenna on halvempaa. Ja sitten taas inflaatio on sitten taas toisinpäin, että koko ajan rahan arvo pienenee ja se saa ikävän ominaispiirteen siitä, että se lähtee niin kuin kiihtymään. Joo, näiltä keskuspankkireilta pikkuseksi aikaa unohtui tämä strategia ja missio, että minkä takia keskuspankki on olemassa. Nyt jokainen jantteri on siellä tatuoinut sen tuohon kämmeneen se, että viimeistä siinä vaiheessa, että voi aina niin kuin kurkkia siellä kokouksessa, että mikä se nyt mahtoi ollakaan, että minkä takia me ollaan olemassa täällä. Joo. Että onko tämä käsi sitä varten, että sillä otetaan noita kampaviinereitä vai oikeasti, että me oltiin päättämässä. Tai kampaviinereiden lisäksi, niin mikä se olikaan se juttu. Siinä kun sä kurottelet sen kampaviinerin perään, niin, aivan, niin se näkyy siinä. Ai niin joo, se korko. Että se korko, hintavakaus. Niin prioriteetti 1, ota kampaviineri, prioriteetti 2, hintavakaus. Just näin. Että näin Jenkkilässä. Ja Jenkeissähän on ylipäätänsä, Jenkkilästä voi olla montaa mieltä monen asian osalta ja that's fine. Mutta jos me keskitytään nyt siihen, että miten ne hoitaa sitä talouttaan, niin ne siis syntyy kuplia ja sitten jenkit yleensä pyyhkii pöydän. Siis ihan kertalaakista. Niin se on kivuliasta, mutta se pitää vaan tehdä. Joo, ja siellä on siis sellainen lähestymistulokulma, että onkohan ne sitten oivaltanut sen, että hei, jos me siivotaan tämä sikolätti kerralla kuntoon, niin kuin yön yli, niin sitten seuraavana päivänä puhdas pöytä, puhdas alusta, kaikki on niin kuin kondiksessa. Tästä voidaan lähteä rakentamaan taas seuraavaa kasvujaksoa. Niin, tasaisempaa kasvujaksoa, niin. Mutta kuitenkin kasvun jaksoa. Nimenomaan. Ja Euroopassa tämä erinäisistä syistä, niin tämä vähän tuntuu siltä, että se sikolätti putsataan vähän, niin kuin, tiedätkö, mieti sellainen oikein niin kuin lävähtänyt niin kuin läävä, ja sitten siinä on niin kuin ikkunatkin on täynnä mutaa ja kuraa, ja sitten niin kuin Euroopassa niin puhalletaan vähän siihen fenariin ja hinkataan sitä niin kuin soraa pois siitä, että sieltä tulee vähän päivävaloa sisään ja sitten jätetään se homma siihen.
Eli ei varsinaisesti tartuta näihin asioihin, ei siivota sitä juttua. Se on totta, että edellisen finanssikriisin jäljiltä niin kukaan vissiin joutunut subprime-kriisistä vastuuseen, ja näin ollen se on tosin taas syntynyt ja syttynyt sinne Jenkkilään, ja tältä osin ei olla siivottu pöytään, mutta että niin kun sen akuutin kriisin osalta, niin annetaan firmojen mennä nurin ja tuetaan siellä, missä tarvitaan, ja puts vek, ja sitten aloitetaan uudestaan. Mutta ehkä sitten, tässä olisi periaatteessa hyvä sapluna, että Euroopassa ja EKP:ssä voitaisiin vaan kopioida tämä sapluna, että jos Jenkkilässä tehdään joku päätös, vaikka keskiviikkona, niin EKP pitäisi oman kokouksensa torstaina ja kopioisi ihan niin kuin samalla tavalla, että siellä tehtiin näin, mekin tehdään näin. Joo, eli EKP:llä on ihan sama tilanne edessä. Inflaatio on lähtenyt laukalle, hastumerkiseen, eli pitäisi nostaa ohjauskorkoa nitistääkseen inflaatio. Pitäisi keventää tasetta. Se tase on suhteessa BKT:hen tosin huomattavasti isompi. Eli jos muisti nyt ei huijaa mua, niin euroalueen BKT on noin vajaa 12 000 miljardia ja EKP-tase on 8 600 miljardia. Eli se on se on aika iso osa siitä BKT:stä. Jenkkilässä on. Ihan poskettoman kokonaan. Joo, ja Jenkkilässä niin tämä sama suhdeluku on reilusti yli 20 000 miljardia on BKT ja Fedin tase 8 800 miljardia, eli siis huomattavasti maltillisempi. Ja suuruuslukuna, niin kuka nyt ei ole heittänyt, mikä se riittäisi, se tase, mikä te olla jollekin EKP:lle riittäisi, niin se voi olla 1000 miljardiakin tai jopa alle voisi olla. Joo, semmoinen tase, että se on se kaikki valuutta, mitä on liikkeeseen laskettu yleisölle täällä Euroopassa, niin se riittäisi, mutta nyt sinne on eksynyt kaiken näköistä muita, joka niinku ei 2 tai 3, vaan 8, 9, 10 kertaistanut sen normaalitilanteesta sen taseen koon, ja nyt sen kanssa sitten ähkyillään. Et se on ihan sama kuin olisi niinku yleensyönti, niin sen jälkeen on vähän sellainen paha olo. Joo, kun me mentiin finanssikriisiin, niin muistaakseni sitä tasetta oli sen muutama 100 miljardia. That's it. Ja nyt se on yli 8000 miljardia, että se antaa vähän suuruusluokkaa tästä. Joo, se on lähtenyt vähän lapasesta. Ja siis, eli EKP pitäisi tehdä samat jutut, näin, korko ylös, tase alas, ja sitten keskittyy siihen, että ohjataan se euroalueen inflaatio siihen 2% kohdalle. Ja EKP on puhunut viimeiset 15 vuotta, että he katsoo nyt, että 2% inflaatio, he pyrkii siihen. Ja nyt yhtäkkiä he ei enää pyrikään siihen, tai pyrkii ihan hemmetin hitaasti. Kun mietin nyt oikeasti, mitkä resurssit EKP:lla on, siellä on niin kuin tohtoritason ja vielä korkeampia tutkintoja haltijoita, talo täynnä, kirjoittamassa raporttia, suositusta, tehkää näin, reagoikaa näin. Niin ei. Siellä niin kuin kokouksessa Olli Rehn ja kumppanit syö niitä kampaviinereitä, mutta päätöksiä ei tule. Vaikka yksi ainoa asia, mitä sä oot seurannut tähän asti, miten pitäisi toimia, niin mä en tiedä, mitä siellä vatvotaan. Se on vähän juuri näin. Ja tosiaan EKP, Euroopan keskuspankki, koostuu siis paitsi Brysselin pääkonttorista, niin sitten kaikista paikallisista kansallisista keskuspankeista. Eli Suomen Pankki on EKP:n jäsenenä siinä tällainen etäkonttori EKP:lle ja Saksan vastaava ihan samalla lailla ja näin poispäin. Ja sitten aina tapailee siellä kampaviinerikokouksessa ja on paljon mieltä ja se on todennäköisesti aika riitasa tai siis hankala meette pois lukien ne kampaviinerit, koska kaikilla talouksilla on ihan eri tilanne. Eli Suomella on joku tilanne, Italialla on joku tilanne, Kreikasta nyt puhumattakaan, Saksalla on joku ihan toinen tilanne, Ranskalla on toinen tilanne, Espanjalla on toinen tilanne, mutta niillä on yhteinen keskuspankki eurovaluutan osalta, joten ohjaa nyt siinä sit laivaa. Se asia, sellainen päätös, minkä taakse on ollut helpointa saada porukkaan, niin on se, että hei, mulla on idea. Pidetään se korko tosi matalalla ja harrastetaan tosi paljon määrällistä elvytystä.
Ja jos jonkun maan niin kuin konkurssi häämöttää, niin pysytään siinä Draghin lupauksessa, että I will do whatever it takes. Että se korkoero eri euromaiden välillä ei pääse kiihtymään. Ja se pointtihan tässä on se, että jos on eurovaltio, niin käytännössä on niin kuin, se eurokorko, ja se ei voi olla niin, että joku eurolaina maksaa huomattavasti enemmän korkoa kuin joku toinen eurovaltion laina, koska silloin periaatteessa syntyy tällainen epätasapainotila, missä mikä niin kuin alkaa repiä euroaluetta palasiksi. Kalvaa siellä jyrsi jostain kulmasta. Niin siis ideahan se, että Saksahan se isoin euromaa, se luotettavin euromaa ja heidän valtionlainakorkon, sanotaan vaikka 10-vuotinen on ollut semmoinen benchmarkki aina siinä, että on seurattu sitä Saksan 10-vuotista suurin piirtein vastaavaa Italian 10-vuotista, mikä on korkoero, mitä markkinoilla tästä lainasta pyydetään. Jos se korkoero meinaa repeä sillä tavalla, että sijoittajat alkaa katsoa, että hei, meillä on vähän epäluottamusta Italiaan ja korkoero kasvaa ja silloin se JVK:n arvo laskee reippaasti, niin se ei voi pidempiaikaisesti olla näin, vaan se kriisi pitää jollain tavalla niin kuin tukahduttaa tässä nyky-EKP-mallissa. Kyllä. Vaikka ne keinot olisi vastakkaisia sille, että haluttaisiin pitää nyt tässä niin kuin tasaisesta 2% inflaatiovauhdista huolta. Ja just tämmöisen tasapainolun takia, niin sieltä ei niin kuin ole saatu oikeastaan nyt mitään aikaiseksi. Eli käytännössä se tarkoittaa just sitä, että jos Saksan 10-vuotinen korko, joka oli miinus 0,4 vielä syksyllä, joka on nyt prosentti, niin jos sanotaan nyt, että se pysyy niin kuin prosentin paikkeilla, ja nyt sitten niin kuin jengi katsoo, että Italian talous on oikeasti vähän konkurssikypsempää matskua kuin se yltiöhyväskondiksessa oleva Saksan markkina, niin siitäkin huolimatta oli se Italian siis korko, tavallisesti jos on riskillisempi sijoitus, eli normaalisti jos Italialla olisi oma valuutta, niin niiden korko olisi todennäköisesti 5 tässä vaiheessa. Riittäisiköhän? No kyllä se kai riittäisi vielä, mutta siis niin kuin hehtaarilukemaltaan jotain huomattavasti enempää kuin mitä Saksalla on. Ja se logiikka tässä on se, että se on riskillisempi sijoitus, se on riskillisempää laittaa ne rahat sinne, niin kuin lainaa ne rahat Italialle, joten siitä hyvästä mä saan riskipreemiota. Mä saan toisin sanoen, mun tuotto-odotus on vähän korkeampi, koska mä kannan sitä riskiä, että mä en saa kaikkia rahoja takaisin. Näinhän se menee normaalitilanteessa. Mutta nyt kun me ollaan kaikki laitettu naimisiin tämän euron tyven niin kuin kohdalta, meillä on sama valuutta, tällaisia korkoeroja ei voi sallita, niin se tarkoittaa sitä, että Euroopan keskuspankki chiikaa täällä näin, että okei, mikä on korko Saksassa, mikä on korko Italiassa, sitten korko Italiassa onkin 1,5%, se on liikaa. Siellä on sirenit soi siellä pääkonttorilla, nyt tarvitsisi tehdä jotain. Että niin. Siellä Italian lipun kohdalla, että nyt siellä sirenit soi. Ja mitä sitten tapahtuu? EKP alkaa ostaa Italian valtionpapereita. Ja kun ne ostaa niitä, tällaisia diskonttopapereita, niin se tarkoittaa sitä, että sen hinta nousee ja toisin sanoen siitä saatava korko laskee. Ja tässä on niin kuin vaan lyhyesti, niin sitten kun miettii, että no miten kauan ne voi tehdä tätä, ja nyt palataan just siihen Draghin lupaukseen, että hän tekee mitä ikinä tarvitaankaan, että korkoerot pysyy kasassa. Sitä voi tehdä EKPn niin kuin fanimanilla, joka otetaan niin kuin seinästä, niin ihan loputtomasti. Siellähän on, niin kuin todettiin edellisessä jaksossa, että silloin nykyinen EKPn pääjohtaja Lagarde sanoo alaiselleen, joka sanoo alaiselleen, joka sanoo alaiselleen, joka sanoo sille jantterille, joka istuu siellä EKPn bäkkärissä, että hei, nyt toi Italian korko lähtee laukalle, kirjoittaa sinne meidän pankkitilille 1000 miljardia, kiitos. Ja sitten se jantteri menee sinne bäkkäriin ja silloin sellainen oikeus, että se pystyy kirjoittamaan rahaa sinne omalle EKPn tilille. Ja sitten traderit lähtee sillä 1000 miljardilla ostamaan italialaisia lappuja niin, että se korkoero supistuu. Ja sitten jos ei se riitä, niin sanot, no laita saakutin rallaa, laita 10 000 miljardia sinne, niin ostetaan kunnes niin kuin markkinat tajuu, että
me tehdään just tasan tarkkaan niin kuin mitä meitä huvittaa, että pidetään tämä keinotekoisesti kasassa. Ja traderit tekee tsaka, kauppaa siellä ja soittaa joka puolella. Ja lopulta se sireeni, joka on soinut koko ajan siellä trading-salissa, se sammuu. Kyllä. Että nyt mission accomplished. Nyt se on niinku tarpeeksi lähellä sitä Saksan korkoa. Joo. Voidaan hetkeksi hengähtää. Joo, ja nyt markkinat tajuaa, että ei kannata niinku alkaa ryppyilemään meille, että meillähän on niinku loputonta hauista tässä hommassa. Ja siinä vaiheessa sinne johtoryhmän huoneeseen tulee hovimestari, tuo uudet kampaviinerit, että nyt pidetään tauko. Te olette urakoinut nyt näin paljon tässä näiden päätösten kanssa. Joo, juuri näin. Niin kuin Nalla joskus jo 100 vuotta sitten sanoi, Björn Wahlroos siis, niin kun ei ole valuuttakurssia, joka joustaa, niin se pitää joku muu asia joustaa. Ja nyt sitten, kun ei ole korot pysty myöskään jousta, niin se on tosiaan joku muu asia. Se on työttömyys käytännössä. Ja sen takia Italiassa on iso läjä työttömyyttä. Ja nämä Välimeren maiden niin kuin taloudet ei pääse kunnolla käyntiin. Koska siis normitilanteessa, jos olisi liira, Italian alkuperäinen valuutta, ja mikä se Espanja nyt olikaan? Joku no niin, kato. Rupla se varmaan oli. Ei se kyllä rupla olla, mutta kuitenkin. Mutta puhutaan Italian peseta tai no en mä tiedä. Jeesus. Joku banaanivaluutta se oli kuitenkin. Joka tapauksessa, jos sanotaan, että Italialla olisi tämä oma liiransa tallessa, niin sen liiran arvo olisi tässä viimeisen 10 vuoden aikana tippunut ihan hemmetisti muihin valuuttoihin nähden. Koska kukaan ei halua ostaa italialaisia juttuja. Tai siis kun niin talous... nykyhinnalla, joo. Ei, mutta siis silloin alun perin, niin sitä mukaan kun Italian talous alkaa sakkaamaan, jengi ei halua ostaa niitä italialaisia juttuja, kysyntä tähän valuuttaan laskee, joka laskee sitä valuutan arvoa, niin mitä tapahtuukaan? Kun valuutan arvo laskee, niin italialaiset tuotteet ja palvelut tulee halvemmaksi ulkkareiden silmissä. Ja sitten jossain vaiheessa todetaan, että tämä on oikeasti niin kuin hyvä, tämä on niin kuin hintalaatusuhteelta ihan hyvä juttu. Turistit tulee sinne maahan ja tuhlaa. Koska se on sika halpaa ja näin poispäin. Niin kaikki menee sitten Italiaan. Ja sitten kun kaikki menee Italiaan tilaamaan tuotteita, palveluita tai harrastaa turismia, niin sitten se kysyntä sille Italian liiralle taas nousee ja silloin se alkaa kallistua ja sillä tavalla se hidastaa sitä talouskasvua, ettei se ei lähde lapasesta. Mutta siis pointti on tämä, että kun Italialla on oma valuutta, niin se tavallaan toimii tällaisena niin kuin vastapainona sille talouden tilanteeseen. Jos siellä alkaa mennä liian kovaa, niin valuutta kallistuu, se kuristaa sitä talouskasvua ja hillitsee sitä. Jos alkaa mennä huonosti, valuutta heikkenee ja se antaa vauhtia sille talouskasvulle. Nyt ei näin käy, vaan käytännössä euro, meidän yhteinen valuutta, josta mä sinänsä ihan paljon tykkäänkin, niin se ei sovi oikein kenellekään. Se on Välimeren maiden osalta liian kallis ja sitten taas Saksan osalta liian halpa. Ja tämä on johtanut siihen, että nämä taloudet, joissa on niin kuin mennyt hyvin, niin niiden talouskasvua ei ole hidastanut kallistuva valuutta, koska euro on kaikkien meidän valuutta. Ja sen takia siellä on mennyt yhä paremmin ja paremmin ja paremmin. Ja sitten toisaalta näissä maissa, missä talous on heikentynyt, niin ne ei ole saanut vetoapua heikentyvästä valuutasta, koska Saksa, ja näin ollen siellä on alkanut mennä huonommin. Ja tämä on oikeasti alkaa olla aika iso ongelma niin kuin italialaisittain. Et siellä jos just puhuin italialaisen kanssa, niin siellä niin kuin ihan tunnetusti on näin, että nyt kun sä oot käynyt paikallisen kauppiksen tai jonkun muun insinöörikoulutuksen tai lekoreksi tai mitä ikinä, niin kun sä valmistut, niin sun palkka on niin huono, että sä et pysty elämään sillä. Mihin tää sitten purkaantuu? No ei ainakaan talouskasvuun. No, EKP nyt pitää vaan korkoerät kuitenkin kasassa ihan sama, että onko maa menossa konkurssiin tai ei, koska sen on pakko, koska muuten euro repee. Ja sitten siinä sivutuottana, niin ne, jotka on joutunut tällaiselle niin kuin hiipuvan talouden niin kuin, raiteille, niin niitä ei, siis en tiedä mikä niitä pelastaa. Ja sitten toisaalta ne maat, joilla on niin kuin asiat mennyt hyvin, niin ne rokkaa, koska valuutta pysyy matalana. Niin tämä on periaatteessa vähän kuin tarkkailuluokka.
Ja ne, ketkä nyt on joutunut sinne tarkkikselle, niin sanotaan nyt vaikka Italia, Kreikka ja ehkä osittain Espanja. Espanja on vähän siinä kiikun ja kaakun, että onko se siellä. Mutta sitten kun nämä hyvät oppilaat, nämä vaikka Suomi, Ruotsi ja Hollanti ja Saksa on siellä samalla luokalla, niin eihän siellä mitään tapahdu. Me tiedetään koulumaailmasta siellä, että sitten kun tarkkislaiset ja normityypit laitetaan samalle luokalle, niin onhan siellä aika niinku rauhatonta, eikä siellä nyt oikeasti oppimisesta tule mitään, eikä se homma ei niinku etene, se ei sovi kellekään se luokka. Että ne pitäisi olla periaatteessa erikseen, että motivaatiota, just sopivan kokoista motivaatiota kaikille. Mutta tässä on myös muita näitä voimia, jotka pitää tätä kasassa. Me nähtiin jo silloin, kun oli Kreikan kriisi, muistatko vielä semmoista, siitäkin on tehty, me oltiin jo tekemässä Rahapodi siihen aikaan, kun Kreikan kriisi oli päällä. Niin silloin oli se, että jokuhan näitä valtion papereita EKP lisäksi omistaa. Ja sitten se on vähän sellaista valtataistelua siinä, että nyt esimerkiksi pankit Ranskassa ja Saksassa ja varmaan silloin Italiassa oli kovia luotottajia Kreikalle. Ja kukaan niistä ei missään nimessä halunnut ottaa tappiota tästä, että Kreikasta, että miten me saadaan nyt hallitusti ne Kreikan paperit jotenkin siirrettyä tai pidettyä pystyssä. Pidettyä pystyssä ja lakastuu maton alle ja sillä tavalla, että ei tule pankkikriisiä. Se pankkikriisi olisi vaatinut sitä, että oltaisiin sitten alettu pääomittaa näitä eurooppalaisia pankkeja. Joo. Ja sitten aina kun on mennyt kriisistä toiseen ja ne samat maat, Italia ja Kreikka, niin edelleen ne samat pankit lainottaa niitä samoja kriisimaita. Ihan vain sen takia ne lainottaa, koska tämä euro pysyy kasassa ja siellä on näitä pienten korkoerojen takia näitä voittoja otettavissa, koska kuitenkin sama valuutta, vähän niin kuin arbitraasimeiningissä, että me ei lähetä pois sieltä, että me omistetaan niitä Kreikkaa ja Italiaa ja sitten me ehkä shortataan sitä Saksaa sillä välillä ja sieltä tehdään sitten jonkunnäköistä. No siellä on, niin kuin, sallitaan kuitenkin se pieni korkoero niin kuin Kreikan lapuille ja Italian lapuille versus niin kuin esimerkiksi Saksa. Niin mitä nämä pankit tekee, niin ne lainottaa totta kai näitä niin sanottuja eurooppalaisia euroalueen banaanivaltioita, ottaa sen pienen korkohyödyn sieltä, koska ne laskee sen varaa, että EKP päästä näitä niin kuin kuralle kuitenkaan, ja sitten ne vaikka shorttaa sitä saksalaista pankkia tai saksalaista valtion lainaa. Ja tästähän oli silloin Kreikan kriisin aikoina, niin tässähän oli just tällainen tilanne, että esimerkiksi Deutsche Bankilla osoittautui yhtäkkiä, että siellä oli aivan jäätävästi niin kuin, tätä kreikkalaista valtionlainaa taseessaan. Miksipä ei? Ja sitten kun se kriisi alkoi niin kuin kehittyä, niin nehän oli totta kai, voi kuvitella, että se pääjohtaja siellä kävi paikallisen EKPn pääkonttorissa, eli Bundesbankissa sanomassa, että jos te ette hoida tätä Kreikka-kriisiä, niin lykkää tilvaan, sitten tämä Deutsche Bank kaatuu teidän syliin ja onko teidän sitten kivaa olla. Ja sitten Bundesbankin virkamies meni poliitikoille sanoa, että Bundesbank kävi käymässä ja totesi, että jos te ette tee sellaisia päätöksiä poliitikot, että toi Kreikka ei kaadu, niin tiedoksi vaan, niin Saksan suurin pankki tulee teidän syliin ja se on teidän valtakaudella. Että kannattaisiko tehdä jotain. Ja sitten saksalaiset poliitikot menee EKPn pääkonttorille ja sanoo silloiselle Draghille, että dude, do whatever it takes. Pidä se kasassa, koska muuten sulla on euroalueella täydellinen pankkikriisi, jolloin ihmisiltä katoaa rahat ja tämä on sellainen kraateri, että ei niinku mitään rajaa. Joo. Ja sitten Draghi sanoi, että I will do whatever it takes, ja Kreikka-kriisi saatiin niin kuin hillittyä, ja Deutsche Bank vältti luottotappiot, ja mitä se teki heti seuraavana päivänä? Se lainotti Kreikkaa lisää. Ja näin tämä sirkus jatkuu. Ja tässä kaikessa niin se on ymmärrettävää, että periaatteessa EKP:lla on mennyt, niin kuin, siitä on tullut ihan niin kuin, jakomielinen. Puurot ja vellit sekaisin oikeasti. Puurot ja vellit niin kuin siihen tosi sekaisin, koska sen täytyy toimia jollain tavalla euroalueen vakauttajana, pitää siis täällä keinotekoisesti niin kuin junk bondien ja AAA-valtionlainojen korot samalla tasolla, noin niin kuin about tierallaan. Tämän sen pitää tehdä.
sitten samalla kun poliitikoiden niin kuin tavallaan pääsy EKP:n norsunluutorniin niin kuin tämän Kreikan kriisin kautta niin kuin, tavallistui, niin nehän jatkoi sitten kävelemään sitä EKP:n ovesta sisään ja totesi, että hei, että EKP rakas, että täällä meidän euroalueella on asiat aika huonosti. Ja sitten pääjohtaja sanoi, että no, tehkää ne rakenteelliset muutokset, että tehän nyt on pakko vaan niin kuin lopettaa sen väärän asioiden tekemisen kallilla ja siirtää se tekeminen jonnekin muualle, keskittää se tekeminen johonkin muualle, joka kannattaa tehdä Euroopassa. Ja sitten poliitikot, hei, tiedät sä, saanko mä äänestääks yhtään kukaan mua sitten enää, jos mä veen läpi jotain tollaisia päätöksiä, et sä yhtään ymmärrä, minkälaisessa jamassa minä olen. Ja näin ollen, niin se keskustelu sitten päättyi siihen, että siinä itkevä saksalaispoliitikko, niin EKP:n pääjohtaja sitten taputti häntä selkään, että no, että kyllä me jotain keksitään tässä. Ja mitä se sitten keksittiin, niin oli se, hei, määrällinen elvytys, ilmaista rahaa kaikille. Pakotetaan ihmiskunnan oikea aito aikaansaama varallisuus sijoittaa johonkin muualle. Sitten joku ehkä siellä kampaviineripöydän äärellä totesi, että hei, mutta eikö tämä ole vähän tylppäkärkinen juttu, että me imastaan niinku markkinoilta pois puolet kaikista sijoituskohteista ja sitten me vaan toivotaan, että se johtaa tuottavuutta kasvattaviin sijoituksiin. Niin, mietipä nyt sitä Draghia. Se oli hetken aikaa sitten, se oli siellä EKP:n pääjohtajana. No sekin vielä. Se, joka hallitsi sitä puhetta. Mutta nyt jos mä oikein muistan, niin se on tällä hetkellä virkaa tekevä pääministeri Italiassa ottamassa näitä elvytyspakettirahoja vastaan. Ja hän ei missään nimessä sano, että teen mitä vaan täällä Italiassa, jotta tämä Italian rakenteelliset uudistukset saadaan niin kuin vauhtiin, vaan oikeasti hän on vaihtanut vaan uuden hatun päähän ja nyt tiedätkö, seuraavasta kertoo Lagardella, että tee sä nyt mitä vaan, että mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Niin, seuraavasta taikaseinästä yritetään yhtään niin paljon rahaa, kuin vaan irti saa. Sitten tässä vielä semmoinen anekdootti, että se EKP-tase vissiin kasvanut osittain myös sen takia, että niillä on semmoinen niin kuin mystinen valuutta-avain. Eli ideahan on se, että sun pitäisi oikeasti EKP:nä ostaa vaan niitä Italian ja Kreikan lainoja, mutta ne ei voi tehdä niitä, kun tulisi vähän niin kuin epäbalanssi, että ne ostaisi ne kaikki markkinoilta ja kaikki muiden valtioiden bondit jää sinne. Ne on tehnyt sillä tavalla, että ne ostaa kaikkien. Et oikeasti pitäisi ostaa näitä vaan, jotta saataisiin vähän tasoitettua näitä korkoeroja, mutta me ostetaankin kaikki. Ja sitten sen takia vissiin Suomen Pankikin oma tase on ihan täynnä näitä Suomi-papereita siellä. Isoin lainottaja. Kyllä. Tämä on tämmöinen niinku hullun mylly, missä ne lopulliset säännöt, että pyritään se 2 pinnan hintavakauteen, ne ei enää päde, vaan oikeasti en tiedä kuinka paljon ne poliitikot nyt täältä euroalueelta saanut niin kuin muilutettua niitä myyriä, omia agenttejaan sinne EKP:n johtoryhmään. Että oikeasti siellä ei niin kuin tehdä päätöksiä sen mukaan, mitä se EKP pitäisi tehdä, vaan mikä on tässä näiden kansallisvaltioiden näkökulmasta se paras juttu, koska siellä ei niitä päätöksiä voi tehdä, ne yrittää ulkoistaa ne EKP:lle. Joo, ja nyt sitten tässä käy just niin, että koska tämä on näin niin kuin, monitasoinen tämä ongelma, niin sitten niin kuin, sijoittamisen ammattilaiset, eläkerahojen varainhoitajat sun muut, kuten Risto Murto varmasta sanoo, vaan sitten kun tulee tällainen uutinen, että EKP:n täytyy ottaa nyt laskea lisää yhteistä lainaa liikenteeseen, niin Lakonen siis totti, että joo, tämä on vaan pakko tehdä, koska muuten tämä systeemi räjähtää. Ja siis tämä on niin kuin, siis kaikki tietää, että tämä homma on niin kuin mätä, ja kaikki tietää, että tämä homma ei toimi, ja kaikki tietää, että kaikki nämä toimenpiteet, joita me ylläpidetään, on vääriä, siis sen todellisen ongelman ratkaisemiseksi, ja yhtä lailla kaikki sanoo, että joo, mutta on pakko. Ja näin ollen, niin tämä niin kuin sekamelskasoppa tämä on siis kirjaimellisesti tällainen juttu, että tämä jatkuu niin kauan, kun se on mahdollista, ja sitten kun se ei ole enää mahdollista, niin sitten tämä kupla räjähtää.
Ja siis tämä on nyt puhutaan eri kuplasta kuin se keskarikupla, vaan tässä puhutaan tällaisesta niin kuin, yhteisen valuutan euroalueen. Kiinni pitävistä voimista, että milloin ne rupeaa nämä kahleet natisee siinä. Kyllä. Ja se voi sinänsä olla, että keskarikupla puhkaisee tämän eurokuplan. Ja se ehkä, mikä tässä on, nyt sitten kun ajatellaan, että no okei, mitkä on nämä ratkaisut tälle asialle? Miten tämä niin kuin pitäisi, niin kuin jos olisi haluttaisiin siivoa tämä pöytä, pyyhkii se puhtaaksi laakista, niin mitä tässä pitäisi tehdä? No rehellisesti sanottuna, niin me annettiin tässä jo. Kopioi kaikki, mitä Fedi tekee, mutta tee niin kuin tuplakovat päätökset vaan siitä. Eli Fedi nostaa puoli pinnaa, EKP pitäisi nostaa pinnalla, koska tässä on niin kuin, meillä on kirittävää. Meillä on semmoista tekemättömien päätösten velkaa. Sitten maat defaulttaa. Mietin nyt, jos Italia on ylivelkaantunut ja siinä niin tämä eurokorko nousee jostain 0-2, niin sitten se on konkurssissa. Pitää puolustaa sitä sitten EKP joutuu ostamaan sitä Italia-paperia niin ihan pääpunaisena, että se korkoero ei lähde laukalle. No, nyt on pakko, kriisin kauttahan tämä ratkeaa. Kun tämä ei ole ratkennut mitenkään muuten, niin kriisin kautta tämä ratkeaa. Eli se, mitä pitäisi tehdä, niin samalla tavalla kuin se Draghi sanoi aikoinaan tämän legendaarisen lauseen, niin nyt nykyisen EKP-pääjohtajan pitäisi sanoa, että meitä ei kiinnosta mikään muu kuin se 2% inflaatio. Me tullaan niin kuin pienentää tase. Se tarkoittaa sitä, että me myydään niitä papereita markkinassa. Se tarkoittaa sitä, että Italia, teidän korko lähtee nyt niin kuin taivaisiin tästä. Ja nyt te käynnistätte ne rakenteelliset uudistukset siellä. Te käynnistätte ne. Jos te maa kriisiytyy, te lähdette eurosta. Että antaisi ne vaihtoehdot siinä, että meitä EKP ei kiinnosta nämä teidän selittelyt ja ongelmat ja sun muut. Että se on niinku pakko nyt edetä tämmöisen kriisiyttämisen kautta kohti sitä parempaa lopputulosta, koska kaikki tietää esimerkkinä siihen, että miten EKP tähän asti toiminut. Jos on joku vanha auto, missä olisi paljon ruostetta ja korihommia, se on niin kuin puhkin mennyt, niin nykyisin EKP on tehnyt vaan sen, että ne on vetänyt vaan pakkelia päälle ja uutta maalia siihen. Se on kuplinut uudestaan sieltä alta kahta kauheammin. Kun sitä oikeasti pitäisi niin kuin ottaa vanha maali pois, ruosteet pois, hitsata siihen uutta peltiä, hioa, pohjamaalata ja vetää uudet hienot maalit siihen päälle. Näin se tehtäisiin ja näin pitäisi oikeasti toimia. Että silloin kun se pöytä pitää kunnolla puhdistaa, silloin kun se kori pitää paikata, se pitäisi tehdä. Eikä sillä tavalla, että hetkinen, että meillä oli tämä agenda, 2% inflaatio, laita se nyt tuonne niinku pöytälaatikkoon hetkeksi. Mitä muita agendoja meidän poliitikot meille lähettänyt sähköpostilla, että mitä me voitaisiin edistää täällä EKP:ssä? Ei näin. Se on just näin, ja itse asiassa toi olisi kyllä sellaista hunajaa korville, jos tollainen viesti tulisi joku päivä EKPltä, koska siis Sami Miettinen, kun kävi täällä juttelemassa, niin oli niin kuin enemmän tällainen niin kuin binäärinen niin kuin ratkaisu, että joko enemmän euro tai EUta, eli siis se, että siis seuraavan vuoden kansallisia budjetteja aletaan niin kuin hyväksymään Brysselissä, eli käytännössä todetaan, että sorry guys, tämä niin kuin alijäämäinen budjetti ei käy, että se pitää olla perusteltu budjetti, joka on niin kuin ylijäämäinen tai sitten saatte lähteä sotimaan. Just tuli tieto siitä, että tätä nykyistä budjettirajoitetta, että sitä 3% alijäämää ja 60% velkaa, onko se BKT:stä, niin sitä ei tulla soveltaa vielä ensi vuonna, vaan sitäkin siirrettiin ihan sen takia, nyt on kriisi päällä. Eli pitäisi tehdä just toisinpäin. Ja et joko näin, koska nyt siis tilannehan on se, me lillutaan täällä taas. Joo, siis nythän tilanne on se, että kaikki kansalliset valtiot totta kai tekee oman budjettinsa ja sitten joku muu hoitaa sotkut. Niin koska tämä on näin, niin tämähän ei voi niin kuin, hoitua kuntoon millään muulla kuin kriisin kautta. Koska ne, jotka päättää kulutuksesta, niin ne ei ole vastuussa niistä seurauksista. Joten kansalliset poliitikot vetelee niin kuin alijäämästä budjettia tuosta ja joku muu hoitaa, eli EKP jollain tavalla ikään kuin hoitaa, mutta tämä on tulossa tiensä päähän. Mutta joka tapauksessa näin ollen, niin siis se yksi vaihtoehto on se, että kansalliset budjetit pitäisi hyväksyä Brysselissä, jolloin
päästäisiin tällaiseen niin kuin jenkkimalliin, että ei voi olla niin, että jengi vaan vetää niin kuin ihan vastuuttomasti niin kuin budjettia ja sinne tänne ja tonne ja joku muu hoitaa hommat. Niin Saarikko lähettäisi ehdotuksessa, sieltä tulisi iso punakynä, että ei näin, että nyt nämä turhat menokohteet, niin ne siivottaisiin saman tien pois, että uusi yritys ja ei muuta kuin uutta dedistä. Joo, ja nyt on enää tunti jäljellä, että niin kuin oikeasti, että nyt hopi, että tämä pitää määrä johonkin kellonaikaan. Mutta tämähän on kauhistus kansallisille poliitikoille. Koska silloin joku vie osan heidän vallastaan, se todennäköisesti tarkoittaisi tämmöistä tiukempaa taloudenpitoa, se tarkoittaa sitä, että tämä sisäpolitiikka olisi paljon vaikeampaa se kotimaassa. Ääni olisi vaikeampi saada niin. ja kaikkea tätä, mutta näinhän se on, koska nyt me ollaan valittu se euro, se yhteinen valuutta ilman seuraamuksia ja niinhän se ei voi olla. Meillä, jos me valitaan joku asia, otetaan niin kuin se rusina pullasta, meidän on pakko ottaa se koko pulla. Niin on ainakin muut kasvatettu. Että the good with the bad. Se on niin kuin pakko, siis tämä on se yksi vaihtoehto. Se toinen on se, että me puretaan euroa. Niin kuin siinä Sami mietti sen jaksossa, joka oli tosi hyvä, että synnytetään sinne rinnakkaisvaluutta, kansallinen rinnakkaisvaluutta, joka mahdollistaa sitten tällaisen niin kuin, kansallisen talouden vastapainon valuutan, joka siis tukee, kun taloudessa menee huonosti ja vähän kuristaa silloin, kun menee joustaja on dynaaminen, jollain tavalla muuten kuin tämä nykyisen etappi. Joo, eli enemmän EUta tai irti eurosta. Eli me ollaan tienhaarassa nyt vai? Tai sitten parashan on tässä oli se, että todetaan vaan, että mennään kriisin kautta. Että se EKP lyö pöytään, siis, ja sehän on tavallaan siis tällainen versio tästä, että enemmän EUta. EKP lyö pöytään, että sori hei, että nyt tällainen homma ei vetele, että nyt vedätte niin kuin budjetit kuntoon ja pistätte rakenteelliset muutokset läpi, tai saatte lähteä sutimaan. Että niin kuin it's up yours, että vuosi tai 2 teillä on aikaa, hoitakaa homma, tämä ei onnistu. Ja silloin siinä tulee siis tavallaan se, että okei, joku ei enää jeesaakaan. Mutta jos me vedettäisiin kriisin kautta ja se olisi niin kuin EKP-lähtöinen juttu, niin ollaanko me Suomena annettu Olli Rehnille mandaatti kriisiyttää tämä tilanne? Osaako Olli nostaa rajusti korkoa? Osaako Olli viedä tämän niin kuin päätyyn asti? Pitäisikö meidän varmistaa se, että tuoda Olli nyt hetkeksi maitojunalla kotiin ja tehdä nämä soveltuvuustestit hänelle ja katsoa, onko hänestä siihen, koska hän on se meidän agentti nyt siellä tällä hetkellä sopimassa näistä asioista. Siihen Suomen suunta, mikä on Suomelle se tahtotila, että eihän me haluta, että me lillutaan täällä niin kuin vuodesta toiseen. Euro on ollut 20 vuotta käytössä nyt ja jos nyt vertaa vaikka taalaa, niin ei tämä nyt mikään menestystarina ollut tällä aikaa. Ei, ja Olli, kun me tiedetään, että sä haluat presidentiksi, mä väittäisin näin, että Suomen kansa äänestää sut heti presidentiksi, jossa lopetat tämän pelleilyn Suomen osalta. Teet mitä teet, mutta siis niin kuin tällainen niin kuin suhmurointi ja takaoven kautta yhteisvelan synnyttäminen euroalueelle ja kaikki muut. Siis tämä on oikeasti, tämä ei istu suomalaisten niin kuin mielenlaatuun. Niin kuin suomalaiset on odottanut, että tässä jotain tapahtuisi. 20 vuotta ihmetellyt, että hetkinen, että euro, meille luvattiin kuu taivaalta, sitä ei tullut. Mutta me ollaan joskus aikaisemmin Rahapodissa sanottu, että Suomen pitää valita se linja. Mennäänkö me tähän Italia-tyyliin? Tarkoittaa sitä, että me vedetään niin kuin valtiotalous ihan paskaksi, siis kertaheitolla niin kuin semmoisiin syövereihin, mutta se ei tarkoita, että me vedetään yksityiset ihmiset Suomessa, vaan me voidaan kääntää siitä, että kun nyt me ollaan tällä hetkellä tehty valtiosta rikas ja kansalaisista köyhiä, me voidaan kääntää se tässä eurossa sillä tavalla, että valtiosta tulee köyhä ja kansalaisista rikkaita. Kansalaiset pärjää hyvin tässä ja vedetään valtiosta vaan semmoinen niin kuin Italian Kreikan. Italiassa on tehty itse asiassa. Niin, että jos tämä on se meidän analyysin perusteella, että se ikinä ei tule mitään kriisiä, me vaan lillutaan eteenpäin tässä pakettia, uutta pakkelia ruosteen päälle. Se on se juttu, miten se homma etenee. Niin silloin meidän kannattaa ymmärtää sen pelin säännöt. Monopolissa on säännöt, tässä europelissä on säännöt. Niin silloin me tarvitaan ihan hemmetisti velkaa, me tarvitaan niin kuin kuralla oleva valtio, ja me tarvitaan sillä tavalla, että se meidän kaikki hyöty tulee tämän ison hallintohimmelin ja struktuurien kautta alhaisina korkoina, mitä ei ansaittaisi
avustuksina näistä elvytyspaketeista ja sun muista paketeista. Tämä on se paras tapa suojautua sille, ettei kukaan hyödy meistä. Eli toisin sanoen se, laitetaan itsemme yhtä huonoon jamaan kuin nämä muut heikoimmat valtiot, niin sitten kun se yleisratkaisu tulee jollain tavalla, niin me hyödytään ihan samalla tavalla. Niin. Ja sitten vielä ehkä sillä erolla, että kun me laitetaan se valtiontalous niin sanotusti kuralle, niin laitetaan ne rahat, mitä siitä irtoaa, niin jo investointeihin, ei tähän niin kuin hengissä pysymiseen tai niin kuin kädestä suuhun elämiseen, vaan investoidaan kasvuun. Ja sitten valtion tilanne on kuralla. Siis, niin voi. Mutta siis silloin me ollaan investoitu siihen Maglev-junaan, joka menee Berliiniin tai mitä ikinä. Mutta siis tehty sellaisia investointeja, jotka takuvarmasti tuo ulkomaalaisia suoria investointeja Suomeen, eli toisen mokoman, jolla me saadaan tämä talous liikenteeseen, varsinkin nyt kun NATO. Mutta jos mennään nyt takaisin tähän EKP-keissiin, niin voidaanko me nyt sopia, tai todeta, ei tarvitse sopia, vaan siis sanoa ihan reellisesti, onko EKP fiskaalidominanssin vanki? No eli siis fiskaalipolitiikka on tämä talouspolitiikka, se joka kerran vuodessa päätetään, että miltä seuraavan vuoden budjetti näyttää, että onko se alijäämäinen vai ylijäämäinen. Ja sitten eli poliitikot päättää tällaisia asioita. Ja kun puhutaan fiskaalidominanssista, niin puhutaan siis siitä, että poliitikot käytännössä sanelee keskuspankille, minkälaista rahapolitiikkaa sen kannattaisi tehdä. Eli onko EKP fiskaalidominanssin vanki? No se tällä hetkellä, mitä me nähdään, niin EKP ei ole tämmöinen autonominen toimija. Se tekee keinotekoisesti päätöksiä ja on näiden poliitikkojen talutusnuorassa, eli tick the box siltä osin. Kyllä. Ja tämän voi niinku ehkä tiivistää sillä tavalla, että yhdellä kädellä se pitää valuuttaunionia kasassa ostamalla heikkojen valtioiden korkopapereita niin, että korko ei lähde laukalle. Toisella kädellä se yrittää hintavakautta, eli tähdätä siihen johonkin 2% targettiin, joka on se keskuspankin ydinvastuu. Ja sitten kolmannella kädellä se juoksee poliitikoiden vastuuttaman taloudenpidon asialla yrittää elvyttää taloutta rahapolitiikalla. Eli siis oikeasti mieti nyt, jos tämä on sun briefi, että sulle annetaan tällainen työkuvaus, että hoida nämä asiat, pidä valuuttaunion kasassa, pidä hintavakaus pydessä ja elvytä taloutta. Niin tässä on tämähän on mahdotonta. Sähän et voi pitää kuristaa inflaatiota ja yhtä aikaa elvyttää taloutta, koska kun sä kuristat inflaatiota, niin talous sakkaa. Jos sä taas elvytät taloutta, niin inflaatio juoksee. Niin mä en vaan ymmärrä, miten ajattelevat ihmiset on tähän päätynyt, mutta tässä varmaan pätee ihan samat ominaispiirteet kuin jossain fasismissa tai Putinissa, että pienin askelin joudutaan kohtalaisesta tilanteesta ihan suohon. Pienin askelin. Ja näin tässä on kyllä valitettavasti käynyt. Saanko he vähän tämmöisen keventävän tietovisan pitää tässä välissä? Joo, kyllä tämä kevennys nyt voisi olla ja me taidetaan, tässä on nyt paasattu taas tätä asiaa. Niin mutta se on hyvä käydä yksi aihe perusteellisesti läpi. Sano siinä vaiheessa, kun tiedät, ketä nämä kaverit on. Jokainen voi arvalla. Mä luettelen tässä. Claes-Johan Sacklén, Carl-Johan Idman, Otto Hermann Lode, Johan Gustav Winter, Carl Wilhelm Trapp, Axel Ludwig Born, Axel Federli, Robert Trapp, Franz Ivar Edelheim, Wilhelm Blidberg, Karl Isaac Björkman, Viktor von Hartmann, August Florin, Gustav Samuel von Troil, Alfred Charpentier, Theodor Vegelius, Claes Hermann von Kollan, Otto Stenroth, August Ramsi, Risto Ryti, Jukka Ragnell, Risto Ryti, Sakari Tuomioja, Rainer von Fiandet, Klaus Varis, Mauno Koivisto, Ahti Karjalainen, Rolf Kulberg, Sirkka Hämäläinen, Matti Vanhala, Erkki Liikanen. Olisikohan se keskuspankin pääjohtaja? Kyllä, Suomen Pankin pääjohtaja. Suomen Pankin pääjohtaja. Kuulemma ammoisina aikoina eka oli johdossa väliaikainen
johtokunnan puheenjohtaja. Sen jälkeen joku 1817-1840 toimi johtajana johtokunnan vanhin jäsen ja vuodesta 1840 pankinjohtajan nimikin on ollut johtokunnan puheenjohtaja eli pääjohtaja. Niin tämmöinen kopla, niin nämä kääntyisi niin kuin haudassa, kun ne katsoisi tätä nykymeininkiä. No siis todella. Siis oikeasti, että mitä meidän markalle, mitä tämän Suomen valuutalle on tapahtunut tässä, mikä on ne niin kuin prinsiipit, miten tätä hommaa pyöritetään. Ja sitten, että jos ne ottaisi nämä kaverit, otettaisiin nyt se arkut ylös, tiedätkö, tämmöiseen kokoukseen, missä Olli Rehn tulisi kertomaan, että mitä helvettiä sinne Suomen Pankin tulisi ripittäytymään. Tulisi ripittäytymään, mitä helvettiä sinne Suomen Pankin taseeseen on niinku kasattu, miten me ollaan päädytty tähän tilanteeseen ja mitkä sun ratkaisuehdotukset on tästä eteenpäin. Mä haluaisin olla kärpäsenä katossa tässä kokouksessa. Niin voisin olla vaikka itsenä katossa roikkoa jossain kristallikruunussa, mutta Spider-manina siellä. Joo, Spider-manina, joo, limasine käsineen niin kuin, katossa kiinni, mutta joo, siis todellakin, että välillä nyt tuntuu, että näinä aikoina niin on vähän vaikeaa löytää yhtään mitään positiivista yhtään mistään, mutta ehkä se positiivisuus tulee sitä kautta, että tämä mielettömyys toivon mukaan tulee tiensä päähän pian. Miksi? No sanotaanko vaikka siksi, että käytännössä tämä niin kuin, kehityksen kulku on tullut tiensä päähän ihan vaan sen takia, että se niin kuin repeää liitoksistaan ja mikä se katalysaattori sitten olisi, niin olisiko se nyt sitten se, että nähdään sellainen kunnon pörssiromahdus ja talouskriisi. Mä en tiedä, miten tästä saa edes positiivista, mutta niin kuin siis tavallaan, että me saataisiin, niin kuin, kansalaisilla on kuitenkin sellainen tilanne päällä, että asuntolainakorot nousee, kasvattaa elämisen kustannuksia, ruuan ja erinäisten hyödykkeiden hinta nousee räjähdysmäisesti, kasvattaa niin kuin elinkustannuksia. Samalla kun palkan ostovoima pienenee, niin poliitikoille terveiset, ymmärrättekö mikä tässä on tapahtumassa? Me ollaan tulossa sellaiseen pisteeseen, että ihmiset, suomalaisetkin kohta mellakoi kadulla, ellei te hoida tätä hommaa kuntoon. Maailma on niin kuin polarisoituneempi kuin koskaan ja kaikki se, sanonko siis paska, mitä ihmiskunta on joskus tehnyt, mitä kuvitellaan, että ei tehtäisi enää, niin me tehdään sitä samaa just nyt. Nyt on pakko tarttua niin kuin härkää sarvista ja lähteä siivoa tätä tonttia. Tällainen pelleily, niin ei siis oikeasti, eihän tämä ei vetele. Ja jos ette te hoida sitä asiaa kuntoon, niin sitten kriisin kautta, ja se on todella ikävää, koska se on rumaa, siinä ihmiskohtaloita murskaantuu ja asiat on todella synkkiä. Et siinä mielessä eikö nyt oikeasti löydy senkään vertaa selkärankaa, että ymmärrätte, että nyt ollaan niin kuin sellaisen pahan edessä, että nyt on 11 hetki tehdä asialle jotain. Mutta valitettavasti nykymalli EKP:stä ei ole tähän että niiden täytyy kaivaa niiden kanoneet bolsit jostain esiin ja oikeasti alkaa tekemään niitä kiperiä päätöksiä. Nyt on tehty niitä kivoja juttuja, on vaan kasvatettu sitä tasetta semmoisiin sfääreihin, että polku sieltä alaspäin, niin se on niin kuin tuskainen ja kirvelevä. Näihin hilpeisiin tunnelmiin päätämme tämän jakson ja katsotaan, jos me seuraavaan jaksoon saataisiin joku kolmas ääni mukaan tähän remmiin. Kyllä. Ei muuta kuin #rahapori@nuude.fi, laittakaa palautetta, kommentoikaa tubeen ja jotain positiivista meillä oli kuitenkin tässä jaksossa kerrottavana. Ei tämä ollut ihan pelkkää. Ei ihan pelkkää. Yes. Moi ensi moi. viikkoon.